Eli moi, tässä on Otsa ja nyt kuvataan Lumiukon Destro-video. Tässä näette, mä tuhosin jääkiekkomailalla. Tuossa on Lumiukko, meidän hieno. Mun siskon kanssa tekemä Lumiukko. Ja tässä tulee mun vanhin jääkiekkomailla ja nyt se menee säpäleiksi. Mä en nyt ette nähnyt sitä. Mutta noin. Nyt siitä sen pää tossa ja yksi ylioppilaslaki ja kaikki on tossa. Ja sitten meiltä on lähtenyt aika paljon lunta, mutta me asutaan aika etelälännessä. Ja katoltakin on lähtenyt kaikki. Nyt mä menen sisään. Mutta eli siihen asti. Heippa!